Olen oppilaitospappina kaikissa alueeni ammattikouluissa ja ammattikorkeakouluissa. Yhteistyöoppilaitoksissani väkeä on noin 20 000 ihmistä. Oppilaitoksia on 9 ja toimipisteitä, joissa toimin 26. Siksi minun on pitänyt itsekin opetella hallitsemaan työni rajausta ja löytää tapoja tukea omaa jaksamistani. Tämän asenteen opettelua ja arjessa jaksamista ajattelin käydä nyt läpi symbolisen matkan labyrinttimietiskelyyn kautta. Labyrintti on sokkelo, jossa on yksi sisäänkäynti ja yksi reitti keskelle. Harhaan ei voi siis kulkea missään vaiheessa. Labyrinttiä on kautta aikojen käytetty mietiskelyn välineenä. Niitä on rakennettu täällä Pohjoismaista luontoon. Niitä on maalattu kirkkojen lattiaan täysikokoisina ja pienoismalleina kirkon seiniin. Labyrinttimietiskelyssä labyrinttiin astutaan yhdessä pohdittavan asian kanssa. Eteenpäin kulkiessa asiaa työstetään eri näkökulmista ja keskelle tullessa kohdataan viimein se, mitä oltiin loppujen lopuksi etsimässä. Tänään ajattelin kulkea kanssanne symbolisen matkan labyrintin läpi, etsien myötätuntoista asennetta itseään kohtaan. Joka aamu me heräämme uuteen päivään täynnä askareita. Meillä on töitä, meillä on harrastuksia, meidän on hyvä löytää aikaa parisuhteelle ja muille lähipiirin ihmisille. Meidän pitää löytää aikaa arjen kotiaskareille. Meillä on ehkä opintojakin, sillä opiskelu ei lopu valmistumiseen, vaan nykyajan työelämä on jatkuvaa kouluttautumista eteenpäin. Ja me ihmiset olemme kokonaisuuksia. Kun jokin osa-alue elämässä kuormittuu, se alkaa helposti tuottaa kuormaa muuallekin. Pitkät työpäivät keskittyen rasittavat. On paljon asioita, jotka pitää päivän aikana saada valmiiksi. Siksi helposti päivät myös venyvät ja aikaa jää vähemmän perheelle, ystäville ja läheisille, jotka hekin kaipaisivat meidän läsnäoloamme ja panostamme yhteiseen arkeen. Ja sinne yhteiseen arkeenkin ne työt välillä hiipivät, kun sähköpostia tulee vielä vilkaistua jossain sopivassa välissä kaiken muun ohessa. Läheisemme kaipaavat meitä, mutta jos yhteinen aikamme on työn rajoittamaa, olemmeko oikeasti läsnä heille silloin, kun pitäisi? Ja jos emme ole, niin se saattaa synnyttää syyllisyyden tunnetta ja harmia siitä, etten osaa olla juuri nyt näiden ihmisten kanssa. Kotiaskareet vievät nekin aikaa ja vaativat minulta työpanosta. Ennätänkö ja jaksanko? Ja jos ennätän ja jaksan, kuormitanko minä siinä itseäni? Entä jos siirrän askareet odottamaan parempaa aikaa? Tunnenko syyllisyyttä sitten tekemättömistä asioista? Tai harrastukset, mistä aika niille? Ja jos löydän ajan, niin suoritanko niitä väkisin? Ja jos suoritan, niin palvelevatko ne harrastukset sitä tarkoitusta, jota varten ne elämässämme ovat? Akkujen latautuminen, vastapaino tekemiselle, kaikki se. Säilyykö harrastuksissa ja tekemisissä ilo, vai harrastanko hammasta purren? Päivässä on 24 tuntia, ja osa siitä menee aivan välttämättä nukkumiseen, syömiseen, paikasta toiseen liikkumiseen. Ja siihen, että sovitamme meidän kalenteria ja päivärytmiä yhteen muiden meidän elämän kuuluvien ihmisten kanssa. Loput tunnit pitää sitten jakaa niin kuin parhaaksi näkee. Ja tärkeä kysymys onkin oikeastaan koko ajan, mikä on tärkeää. Kun siihen osaa edes jotenkuten vastata, pystyy tekemään valinnat siitä käsin ja toivottavasti myös olemaan itselleen armollinen kaiken muun suhteen.
Sillä kaikkea ei voi saada samalla kertaa ja kaiken aikaa. Tärkeintä on se, mikä on tärkeintä sinulle. Ja eri elämäntilanteissa se vastaus voi olla hyvinkin erilainen. Ja olipa vastaus mikä tahansa, tärkeää on myös muistaa tasapaino asioissa, sillä liian täysi päivä voi kyllä hetkellisesti tuottaa enemmän, mutta pidemmällä aikavälillä se kostautuu. Vähemmän on enemmän, ja hengitystila auttaa työstämään keskeneräisiäkin asioita eteenpäin. Lisäksi on hyvä huomata, että kaikkea ei koskaan voi saada, eikä koskaan myöskään pidä verrata itseään johonkin toiseen ihmiseen. Tämän muistaminen on yksi tärkeä porras itsemyötätuntoa opetellessa. Ihmisten elämät nimittäin kulkevat aina omia reittejään, ja tärkeää on se, missä minä olen tällä hetkellä, mihin minä pyrin, mitä minä haluan korostaa ja mihin panostaa. Kun me ihmiset kadehdimme toisen elämässä jotain, me näemme vain sen, mitä haluamme itsellemme. Me emme näe sitä, mitä meillä on, emmekä sitä, mitä toinen pitää tärkeänä tai ehkä jopa meissä kadehtii. Me emme näe sitä, mitä taakkoja toisella on kannettavanaan. Kaikki elämät lähtevät liikkeelle hyvin erilaisista lähtöpisteistä ja etenevät omia reittejään. Siksi kaikenlainen vertailu on epäreilua. Jos olen tyytymätön johonkin, on hyvä kysyä vain sitä, mihin olen tyytymätön ja pyrkiä kohti sitä, mikä on minulle tärkeää. Miten minä voisin muuttaa omaa arkeani sitä kohti, mitä elämältäni haluan, tässä ja juuri nyt. On tärkeää asettaa itselleen tavoitteita ja päämääriä. Päämäärät kannustavat pyrkimään kohti, mutta siinä pyrkimisessä on hyvä aina muistaa se, että välillä tulee väkisinkin lipsuttua, ja se kaikki kuuluu asiaan. Lipsuminen ei vie päämäärän arvoa tai estä meitä pääsemästä sinne. Matka vuoren huipulle etenee koko ajan yksi kieleke kerrallaan. Ja vaikka alussa aina hirvittää työmäärä ja matkan pituus, kannattaa muistuttaa itseä siitä, että pisinkin kirja koostuu kappaleista, kappaleet luvuista, luvut sivuista, sivut riveistä, rivit sanoista, sanat kirjaimista. Ja ne yksi kerrallaan päätyy aina paperille. Ei siis pidä antaa itsensä lannistua, vaan tehdä asiaa aina yksi kerrallaan eteenpäin. Jokainen askel vie kohti päämäärää. Siksi tämä käärmeet ja tikapuut -peli on minusta aina oiva symboli muistin virkistykseksi siitä, että elämä on kasvua ja vastoinkäymiset paikkoja asioiden uudelleen tarkasteluun. Kun itse pohdin omaa elämänmatkaani, joudun toteamaan, että ei se mennyt niin kuin kuvittelin tai suunnittelin. Mutta takapakit ovat kuitenkin tuoneet aina jotain uutta. Eihän se ole sille näyttäytynyt juuri siinä hetkessä, mutta aika tekee tehtävänsä ja auttaa ymmärtämään asioita. Siksi takapakkejakin tarvitaan. Niistä kasvetaan, mutta niitä ei kannata kantaa mukanaan. Matkalle mahtuu aina niitä käärmeitä, mutta sinne mahtuu myös niitä tikapuita. Tikapuita, jotka sysäävät kohti jotakin, mitä ei osannut toivoakaan. Jotakin, mistä on suuresti iloa ja hyötyä. Takapakit kuuluvat elämään, mutta ne eivät ole merkki siitä, etten osaa tai kelpaa. Kaikissa asioissa löytyy taso, joka on riittävän hyvää. Siksi itseltään on turha vaatia, varsinkaan kiireen keskellä, huippusuoritusta. Todellisuudessa se riittävän hyväkin riittää.
Kaksi taakkaa kannettavana ovat menneisyys ja tulevaisuus, eikä kummallekaan niistä voi tässä hetkessä paljoa. Menneet hetket ovat takana, niistä voi oppia, niistä voi iloita, mutta mitään niille ei enää voi. Ja tulevaisuus taas on olemassa tässä hetkessä vain potentiaalina, mahdollisena tulevaisuutena, joka voi toteutua tai olla toteutumatta sellaisena kuin minä kuvittelen. Siksi sillekään ei kannata antaa liikaa painoarvoa tässä hetkessä. Miksi murehtia? Sillä voi hyvinkin olla, että asia, jota pelkää, ei tule koskaan vastaan sellaisena kuin kuvittelee. Tai että vastaan tullessaan se osoittautuukin paljon pienemmäksi pahaksi kuin luulinkaan. Ja toisaalta, miksi haaveillakaan liikoja? Sillä voi hyvinkin olla, että haaveet ovat karkaamassa pilviin tai sitten, että pidemmällä tähtäimellä ne eivät tunnukaan niin arvokkaalle kuin alun perin ajatteli. Se, missä pystyn olemaan ja mihin pystyn vaikuttamaan, on tässä ja nyt. Elämä on juuri nyt. Se tarkoittaa sitä, että asian voi tehdä asia kerrallaan. Se tarkoittaa sitä, että voi keskittyä siihen, mitä on ja missä on, ja iloita siitä. Kaikki muu on sitten toisarvoista ja tuulen suhinaa kuvaan piirretyissä puissa. Se on ajatus, joka löytyy monista uskonnoista ja monista hitaan elämän filosofioista. Kun syöt, syö. Kun olet syönyt, pese kuppisi. Itse aikanaan, kun kirjoitin graduani, aloitin jokaisen kirjoituspäivän niin, että pelasin hetken Windows-pasianssia. Vielä yhden pelin, sitten aloittaisin työt. Minulta meni yleensä 2 tuntia hyvää kirjoitusaikaa pelin parissa. Se ei edistänyt graduani, eikä se oikeastaan ollut vapaa-aikaakaan. En rentoutunut sen parissa, vaan tyhjä kävin ja odotin koko ajan, että milloinkahan tämä työ tästä etenee. Kun viimein oivalsin asian, muutin tapojani. Aloitin työt välittömästi koneelle istuuduttuani ja kun lopetin työt, irrotin itseni oikeasti vapaalle. Kun olet töissä, älä haaveile vapaa-ajasta, vaan tee töitä, jotta pääset ajoissa vapaa-ajalle. Kun olet vapaalla, älä mieti töitä, vaan rentoudu. Varsinkin tämä viimeksi mainittu on nykyään hankalaa, sillä sosiaalisen median ja kännyköiden ansiosta työt hiipivät helposti vastaan vapaa-ajallakin. On siis tietoisesti opeteltava ajanhallintaa. Kiinnostavinkin työ on työtä, ei vapaa-aikaa, ja ihminen tarvitsee jotain sen vastapainoksi jaksaakseen. Ei kannata ajatuksissa rientää koko ajan muualle, vaan olla läsnä siinä, mitä on tekemässä. Näin saa joka ikisestä hetkestä enemmän irti, sen sijaan että tuskastuisi turhasta. Ja tämä onkin toinen hyvä askel kohti myötätuntoa itseään kohtaan. Kun olen läsnä kussakin asiassa, en tunne syyllisyyttä niistä asioista, joissa en ole läsnä. Niiden asioiden aika on sitten, kun se aika on. Töissä olen töissä ja vapaalla olen vapaalla. Jos vapaalla ollessa työt käyvät mielessä, en syyllistä itseäni siitäkään, vaan sen sijaan teen esimerkiksi itselleni muistilapun, johon voin palata sitten, kun taas työskentelen. Sitten asia on jo hoidossa ja voin irtautua takaisin vapaalle. Monella elämänsaralla työtä ei myöskään tarvitse tehdä yksin, vaan rinnalla on muita ihmisiä, joiden kanssa jakaa kuormaa. Varsinkin työuran alkuvaiheessa tämä on tärkeää muistaa, sillä uusi työntekijä kuormittaa helposti itseään liikaa. Alkuvaiheessa on innostunut ja ottaa siksi itselleen runsaasti tekemistä. Mutta alkuvaiheessa moni asia on myös uusi, eikä työtä tukevia rutiineja ole päässyt syntymään. Siksi moni uusi työntekijä
minun kokemukseni mukaan on vaarassa uupua. Ja sama pätee kokeneilla työntekijöilläkin silloin, kun töissä vastaan tulee jotain, missä joutuu uudistumaan, jossa joutuu irtautumaan rutiineista ja kehittämään uutta. Silloin siinäkin auttaa läsnäolo hetkessä ja tietoisuus omasta itsestään. Siinä auttaa se, että pystyy myöntämään itselleen, että uuden luominen ja uuden opettelu vaatii minulta aina enemmän. Olen tähän asti puhunut ääneen monia itsestäänselvyyksiä, tiedän sen. Mutta itsestäänselvissä asioissa on sama ongelma kuin arkea tukevissa rutiineissakin. Me emme usein itse havaitse niitä ollenkaan. Ja siksi pysähtyminen itsestäänselvyyksien äärellä voi havahduttaa meitä myös uudistumaan. Uudistuminen tapahtuu vähitellen, kun uudestaan ja uudestaan huomioni kiinnittyy siihen, että olen taas kerran tipahtanut suorittamaan asioita vanhaan tapaan. Kykyä pysähtyä ei voi oppia. Sitä pitää harjoitella koko ajan. Mutta jos opin hiljentämään vauhtia hetkeen edes muutaman kerran päivässä ja päästämään irti turhasta, säteilee noiden hetkien rauha muuhunkin päivään ja antaa voimaa. Siksi taitoa on hyvä harjoitella aina uudestaan. Kykyä vaatia itseltään vain kohtuullisia asioita, riittävän hyvää, ei voi oppia. Sitä pitää harjoitella koko ajan. Mutta kun tuntee tekemänsä asian hyvin, näkee kyllä, mikä on riittävää ja mikä on ekstraa. Kykyä keskittyä töihin ja kykyä irtautua töistä ei voi oppia, vaan sitä pitää harjoitella koko ajan. Aina kun jokin asia meinaa viedä isomman siivun aikaa tai voimia kuin haluaisi, on syytä opetella uudestaan rajaamista. Ja askel itsemyötätuntoon on siinä, että ei tee tästäkään harjoittelusta itselleen suoritusta, vaan hyväksyy sen, että opettelen tätä aina uudestaan, aina kun siihen on tarve. Tarinoiden labyrintissä on usein kohdattavana jokin hirviö, ja sellainen voi löytyä myös tästäkin. Pahin piiskuri asioiden suhteen löytyy yleensä peilikuvasta ja omien korvien välistä, ja siksi itsemyötätunto onkin tärkeä taito. Sen piiskurin kanssa pitää oppia keskustelemaan. Monille ulkoisille puitteille emme voi paljoa, mutta omalle itselle ja suhtautumiselle itseä kohtaan me voimme. Me oletamme, että muut odottavat meiltä jotain, mutta pohjimmiltaan kyse on omista odotuksistamme itsemme suhteen. Jos se olen minä, joka vaadin, niin miten oppisin vaatimaan vähemmän? Miten oppisin vaatimaan sen verran, mikä on olosuhteisiin nähden kohtuullista? Kun katson kaikkea tekemääni, näenkö vain sen, mikä on kesken? Vai osaanko katsoa myös sitä, mitä olen jo saanut aikaan? Jos joskus katson sitä, miten olen tullut tähän hetkeen, huomaan sen, että sekin eteni toisin kuin suunnittelin, askel kerrallaan, kunnes valmistui sellaiseksi kuin se nyt on. Asia edistyi, vaikkei maailma tullutkaan valmiiksi. Maailma ei koskaan tule valmiiksi, joten aina jää jotain myös minulta tekemättä. Siksi minun pitää osata suhteuttaa tekemiseni omiin voimavaroihin ja siihen, mitä missäkin hetkessä pystyy. Suhteuttaa siihen, mikä oikeasti on tärkeää ja keskeistä minun elämässäni. Vain kone pystyy monen asian hallitsemiseen samanaikaisesti. Kun ihminen monisuorittaa, on laatu tutkimusten mukaankin väkisin jonkun suoritetun asian kohdalla huonompaa. Siitäkin syystä keskittyminen yhteen asiaan palvelee jaksamisen lisäksi hyvää suoritustasoa. Kun nyt olemme käyneet läpi
matkan labyrintissä ja saapuneet keskelle. On mietiskelyn paikka sille, mitä matka on juuri minulle antanut. On aika pureskella kuultua ja etsiä siitä niitä omia palasia, jotka toimivat minun elämäntilanteessani. Ja jotta matka olisi tuoreena mielessä, jotta siitä muodostuisi jotain kokonaista, niin tässä vielä pysähdykset lyhyenä kertauksena. Jokaisessa päivässä on 24 tuntia. Osa niistä menee nukkumiseen ja syömiseen. Loput pitää jakaa sen mukaan, mikä on tärkeää. Kaikkea ei voi tehdä, joten se, mikä on tärkeää, riittää. Mikään ei mene niin kuin suunnittelin, ja niin kuuluu ollakin. Tarinan mukaan arabialaismattoihinkin tehdään nimittäin aina yksi virhe tahallaan, sillä ainoastaan Jumala saa olla täydellinen. Täydellisyyden vaatimus itseltään on kohtuutonta, ja virheet ovat vain paikkoja uuden oppimiseen. Menneelle ei voi mitään, tulevaisuudelle voi vain hieman. Tärkeintä on tämä hetki. Tässä hetkessä läsnä ollen pystyn keskittymään käsillä oleviin asioihin. Itsemyötätunto ei ole taito, joka opitaan. Se on taito, jota harjoitellaan aina uudestaan. Siitä kannattaa muistuttaa sitä piiskuria korvien välissä, sillä se on yleensä se, joka meiltä vaatii kaikkein eniten. Kun saan itseni kiinni taas kerran tekemästä jotain hampaat irvessä, on aika aloittaa harjoittelu uudestaan. Labyrintin keskellä tätä kaikkia katsotaan yhdessä ja samaan aikaan. Itsemyötätunto voi löytyä kaikista näistä paikoista, mutta parhaimmillaan se löytyy vasta silloin, kun kaikki nämä osa-alueet toteutuvat edes jossain määrin. Syy siihen, että tämä luento puettiin animaation asuun, on se, että kokeilin aluksi puhua tämän esityksen kameran edessä. Sen tuotoksen laatu ei ollut omaan mieleni riittävä, joten jouduin tarttumaan tähän haasteeseen. Koska olen aiemmin tehnyt vain 4 minuutin animaatioita, oli näin pitkä tuotos hyvä kannustin kokeilla jotain uutta. Samalla tiesin, että en millään ennättäisi piirtää näin pitkää animaatiota alusta alkaen, joten monet tämän filmin piirrokset ovat peräisin aikaisemmista animaatioistani, joskus sellaisenaan, joskus kevyesti uudelleen muokattuina. Vaikka perfektionisti olenkin, on tämä riittävän hyvä taso, johon pystyn tyytymään. Ja vaikka viimeistelyvaiheessa huomasinkin vielä monta virhettä, jotka olisin halunnut korjata, tunnistin sen hetken, jolloin tämä tuotos piti päästää käsistä ja siirtyä eteenpäin. Hyvä harjoitus aiheen äärellä siis tämäkin.